Voisiko olla mahdollista, että tässä meidänkin maailmankaikkeudessa olisi useampia paikkaulottuvuuksia kuin nämä kolme, ja voisiko olla jopa mahdollista, että tässä meidänkin, meidänkin todellisuudessa olisi toinen aika ulottuvuus, mutta jostain syystä ihmiset vain pystyisivät aistimaan yhden aikaulottuvuuden ja sitten kolme paikkaulottuvuutta? Uh. Tämä riippuu nyt siitä, että minkälaisista ulottuvuuksista. Me, me, kun me tarkoitaan ulottuvuutta, me ajatellaan, että ne, niin ne jatkuu tuonne äärettömiin saakka, niin kuin puhutaan makroskooppisista ulottuvuuksista. Korkeus menee tuosta noin, tässä se no, mahtaa olla tällä hetkellä sitten meidän pään päällä. vaikka Andromedan galaksia, siitä jatkuu loputtomiin eteenpäin. Että se on yksi ulottuvuus ja joitakin muita. Ja, ää, jos näitä olisi niin neljäs tämmöinen ulottuvuus tässä meidän arjessa, niin okei, voi olla, että meistä meidän aivot ei sitä havaitse, mutta kyllä meidän pitäisi se oitis mittauksia avulla nähdä. Ja se ei kerta kaikkiaan toimi. Eli en tiedä oikein mitään järkevää yritystäkään tehdä semmoinen maailma, jossa olisi neljä makroskooppista ulottuvuutta. Siellä esimerkiksi ei planeetat ei pystyisi kiertämään aurinkoa vakailla radoilla ja niin edelleen. Vähän samalla tavalla, jos ajatellaan sitä kaksulotteista maailmaa, joka vielä menee sitten, kun me voidaan katsoa täältä kolmannesta ulottuvuudesta sitä, niin siellä siellähän on monia asioita, joita kahdessa ulottuvuudessa on mahdotonta tehdä, mutta kolmessa siinä ei ole mitään ongelmaa. Esimerkiksi jos olet kaksiulotteinen olento, niin ää, sulla ei voi olla sekä suuta että pyllyreikää, koska silloinhan siitä pitäisi mennä, se kaksi erillistä liikkio-osaa, mikä niitä pitäisi yhdessä. Samalla tavalla me voidaan että tässä kolmiulotteisessa maailmassa, jos meillä olisi se neljäs ulottuvuus, niin olisi paljon sellaisia asioita, jotka ei pystyisi täällä tapahtumaan. Fysiikka ei voisi toimia niin kuin se toimii ja niin edelleen. Eli tämmöistä neljättä ulottuvuutta tällä lailla ajateltuna, jotain, missä voit tuosta vaan noin astua, ei ole olemassa. Taas tämä kuluttajavaroitus tässä puhunut nyt vasta, puusta tipahtanut simpanssi, että tämä ei ole meidän meidän niin lopullinen täysin varma tieto, mutta tämä on niin kuin se yleinen käsitys tämmöistä neljättä ulottuvuutta tässä mielessä ei voi olla. Entä sitten taas ne teoriat, joiden mukaan ulottuvuuksia on enemmän, mutta ne on jollain tavalla litistynyt? Kyllä joo, se on se, että nämä meidän toivorikkaat niin sanotut kaiken teoriat, jotka yrittää just yhdistää tämä suhteellusteoria ja kvanttifysiikan, niin Säijeteoriat, yksi versio niistä, siellä nimenomaan on sitten 11 tai 23 tai jotakin muuta ulottuvuutta, mutta siinä on se jekku, että ne ovat sitten niin äärimmäisen pieniä, että niitä ei havaita, niillä ei ole mitään merkitystä meidän arkemme kannalta, ainoastaan silloin, kun mennään katsomaan tuonne mikromaailmaan, että mitä siellä todella tapahtuu. Että näistä ulottuvuuksista, kun on niin pieniä, niitä on koitettu Mitata hiukkaskiihdyttimillä, painovoimaa testaamalla niin edelleen. Mitään merkkiä niistä ei ole vielä löydetty, mutta säietteoreetikot ovat vuosikymmeniä olleet varmoja, että kyllä täältä nyt tulee se uusi kaiken teoria. Ei ole tullut vielä toistaiseksi. Se ei tarkoita sitä, että etteikö tällaisia mikroskooppisia ulottuvuuksia voisi olla olemassa, jotka sitten selittävät tällaisia asioita meidän maailmasta, joita me ei ole millään muulla tavalla onnistuttu selittämään. Onko siitä mitään käsitystä, että miten tämmöinen litistyminen sitten voisi tapahtua, tai mikä sen voisi aikaan saada, jos olisi joku tämmöinen ulottuvuus, joka olisi litistynyt? Vai mennäänkö nyt jo niin, kuin niin ulkorajoille <coughs> tie tietämyksessä? Että... <coughs> niin, miksi mahdollisesti olemattoman elefantin kärsä on käyristynyt? <coughs> Mutta sanotaan sillä lailla, että tämä on, tämä on aina se hankaluus kaikissa teorioissa. Eli ää, aina tulee se, miksi sinne vastaan. Jos ajatellaan ihan tätä, mennään vähän taaksepäin, miksi omena putoaa puusta. Tai mikä An... siihen on johtanut, tai mikä olisi johtanut, jos niin. näin olisi. Mutta että, tota, meillä on aina niin kuin selitys johonkin, mutta sitten aina tulee sanoa, no, miksi on näin. Miksi meillä esimerkiksi on, miksi meidän maailma on tällainen kun tämä on, miksi täällä on tällaiset luonnonlait, miksi meillä esimerkiksi on, jos on tuolla, että meillä on vain se yksi aika, eikä vaikka kahta eri aikaa, joka sinne jollekin meille täysin käsittämättömällä, käsittämättömällä tavalla punoutuu ja niin edelleen. Näissä säijäteoriassa ja muissa on juuri se ongelma, että siellä sitten taas, että saataisiin selitettyä joitakin asioita, niin siellä sitä tavallaan toisesta päästä tulee uudet mysteerit koko ajan sisälle. Tämä, missä niin kuin tämä Einsteinin jälkeen suurin suhteellisuusteoreotekon John Archibald Wheeler, joka oli muun mm. muassa mustien aukkojen nimeä, ja ainakin hän teki sen yleisesti tunnetuksi tämän käsitteen, niin ihmetteli, että mikä on se niin kaunis, niin yksinkertainen periaate että koko maailmankaikkeuden kaikkien näiden luonnonvoiminen ja luonovoimine ja muineen on pakko noudattaa sitä. Et mikä on niinku se, vai ajatellaanko me ihan väärällä tavalla? Voisitko jos siis kohta mennä näihin mustiin aukkoihin ja sitten madonreikiin, mutta vielä pikkasen, jos palaa tähän, tähän liikkumiseen ja, ja siihen, että miten, miten tota sitten, tai että miksi näyttää siltä, että kellot, kun ne tuodaan yhtiin, on tikittänyt on eri tahtiin, että et mikä tän, jos, jos vielä vähän käyttää rautalankaa, että, mikä nimenomaan tämän kiihtyvän liikkeen merkitys sitten on? Öö, no niin kuin sanottua tähän se vastaus on, että, että me siinä vaihdetaan inertiaalikoordinaatistoa, <coughs> mutta se nyt ei vielä sano paljonkaan sitten kenellekään, jo, jolla on jäänyt tämä ensimmäiset kurssit käymättä. Äh, mutta odotapas, minun täytyy kyllä pieni hetki koittaa miettiä, miten tätä kuvaisi sillä on mahdollisimman selkeällä tavalla, koska tämä on juuri niitä keskeisiä osia siinä, missä nämä sitten, vaikka edelleenkin, mä aina joskus kurkistan tuonne keskustelupalstoille vuosikymmenestä toiseen siellä, sitten jaakataan tätä kaksoisparadoksia, eikä kenelläkään kauha juokaa siitä, mistä he puhuvat, runsaasti kyllä ajatuksia riittää. Mutta sanotaan sillä lailla, että Jos sä liikut maailmankaikkeudessa tasaisella nopeudella, ei kiihtyvyyttä, ei jarrutusta, se minkä sä huomaat itse siitä, että sä et tunne mitään. Sä et tunne tasasta liikettä, hän ei tunne. Sen sijaan sen tunteen, kun painaa kaasua tai jarruttaa vaikka autossa istuessa. Ja toi, ja toi on myös se syy, että minkä takia ihmiset ei huomaa sitä, että tällä hetkellä maanpallon pyörimisliikekin on aika... Aika nopea, niin, ja jos, jos, me... sitä, jos sitä vertaisi nyt vaikka autolla. Kyllä, ja sitten me mennään parisataa kilometriä sekunnissa tuossa linnunradan ympäri, ja uh, millähän nopeudella se nyt onkaan, sitten koko linnunrata painuu tuonne kohti Huitsin Nevadaan, Eitsyön galaksijoukkoon ja suurta attraktoria, ja se nyt olikaan menossa viimeisessä kattoessa. Mut Mutta koska... kun se on tasaista liikettä, niin me ei havaita sitä. Ja äh, voisi sanoa sillä tavalla, että jokainen tasaisessa liikkeessä oleva niin kun hänellä on sitten niin kun ne omat havaintonsa, oma aikansa, omat mittauksensa, miten aika kuluu, omalla tavalla tikuttava kellonsa, omat mittauksensa. Jaha, tässä oli nyt 20 metrin pätkä ja niin edelleen. Mutta sitten toinen, joka liikkuu sitten eri tavalla tasaista liikettä, hän tekee omat mittauksensa aivan samalla tavalla. Hänellä on omat. Oma aikansa, omat mittansa, omat paikkansa, no tälle ei ole mitään merkitystä niin kauan kuin ne kumpikin menevät siellä tasasta liikettä omiin suuntiinsa, koska ne kohtaavat korkeintaan vain kerran tuossa ohimennen, että siinä huomaa esimerkiksi, että kellot tikuttavat eri lailla. Ja, mutta sitten kun me jarrutetaan tai painetaan kaasua, kiihdytetään, hidastetaan, niin silloin me siirrytään toiseen inertialikoodistoon, mikä tarkoittaa hienosti sanottuna sitä, että me laitetaan liikkuun tois erilaisella tasaisella nopeudella. Ja silloin taas meidän kellomme käyvätkin eri tavalla kuin aikaisemmin, koska sen liikennopeus on erilainen. Eli sen vuoksi tämä ratkaiseva ei ole se nopeus, millä liikut, vaan se, kun niitä kelloja vaikka verrataan, kuka siinä on hidastanut, kuka on jarruttanut. Ö, kun sä lähdet käymään siellä Alfa-Kentaurissa, olennaista on se, että päästäksesi sinne, sä et, va, voi, et voi vaan siinä istua peffallas. Sun täytyy kiihdyttää, että sä pääset tiettyyn nopeuteen. Sun täytyy jarruttaa, että voit kääntyä siellä, kiihdyttää uudestaan, jarruttaa, kun palaat tänne takaisin. Eli sä monta kertaa hyppäät inertiaalikoodistossa toiseen, yhdestä liiketilasta toiseen liiketilaan. Ja se on juuri se olennainen se että vaihtaa liiketilaa, koska tasaisella, tasaisessa liikkeessä mennessä kaikki näyttää olevan ihan jees eikä huomaa mitään. Eli vaatisi aika paljon energiaa käydä siellä? No se on kyllä totta, että en usko, että kannattaa aloittaa tämmöistä niin kansalaiskäräystä sun saamisessa Alfa -kentauri. Vaikka ehkä joku kuuli, jos täytyy jotenkin toivoakin, mutta. Yes. mutta voisi vois tosiaan jotenkin tiivistää tämän siis sillä tavalla, että... Ähm, jos on kaksi henkilöä, josta toinen käy alfakentaurissa ja tulee takaisin ja on, on vielä liikkunut melkein valon nopeudella, niin, niin voidaan just sanoa, että se, se niistä, johon on kohdistunut kiihtyvä liike, on se, joka on sitten vanhentunut hitaammin. Kyllä.